Hyvää sunnuntaita. Kuka se siellä? Onko se turpaa? Uko ilma on pielyn niin perkeleesti, että opetan sukat pyöriä jalossa. Nyt on vähän rahaa. Kyllä se on tänä useamman kerran. Eilen tullut vettä niin paljon, että koko vene oli täynnä melkein vettä, saatana. Mutta ekkat siinä. Ekkat siinä sättänä. Tuossa minä olen aina ihmetellyt parinakin päivänä, kun tai noit useampanakin. Niin tähän nyt on useamman kerran tullut tätä kommentointia, että joilla tuntuu menevän hiekkoon pyllyyn siitä, kun minä laitan rahoa kalastusvehkeisiin, niin tämähän on vasta pintaraapasu. Toiseksi se, minä pyyhin vaikka persettä omilla rahoillani. Miten vittu se semmonen asia pystyy jotta häärit, että paljonko sinä käytät rahoa mihinkin? Mitä helvetin ihmeellistä siinä on? Toinen mennään baarin ryyppeen joka viikonloppu rahansa, minä laitan ne harrastuksessa. Se mitään ihmeellistä on. Ei mitään. Mitä ihmeellistä. Ja eihän se jokkainen, jos joku tulloo vertailla, niin kuin, että joku sanoo, että minä pärjään niin monella ja niin monella uistimella tai viehdellä, niin eihän se minun ongelma ole. Mitenkä se minun liittyy? Jos minä haluan ostaa vieheitä ja vehkeitä, niin minä ostan niitä. Mutta siellä aina joku vinkuu jostain nurkasta perkele. Kun ostat jotta, niin aina joku pärisee jo. Pärisee! Siellä on nyt harrastusnurkka. Tänne on nyt tullut pöytä. Tässä sitten talavilla. Tämän pöydän ääressä tehdään, tai tuon pöydän ääressä, niin vieheitä. Tiellä harrastellaan sitten. Ja touhuttaa. Ja tiellä on kaikki pelit ja pensselit. Ja tiellä sitten vietellään aikaa, saatana. Kyllä. Mutta minä en kerro vielä mitä vieheitä minä tein. Mutta vaappuja ne ei ainakaan ole se voin kerrottu. Kun en minä niin niitä, kun se vetokalastus on mulla niin vähäistä, että välillä saatan luikkaa tuon jonkun pätkän perässä, mutta kyllä se on niin vähäistä, että en minä siihen vaappuosastoon. Se menee ihan toiselle juttuun sitten. Kyllä! En oo vieläkään sitä hyrävappoa arvoa. Ei nyt oikee! Tiedä, että kellekä sen, kun on niin paljon kommentteja, että kellekä sen nyt arvos. Siinä on jopa vaikea, jos nyt valita. Vähän se jollekinhan se olisi pistettävää menemään. Pitää sitten, jos ei muuta, niin sokkona arppa. Heikka, sinä muuat. Jollekin tietenkin ihan mieluuten katsoi jollekin nuorelle arpos, että nuorelle kalastajalle, joka pääsisi hommissa eteenpäin, niin semmoiselle. Sehän se niinku ihan paras vaihtoehto. Jos vielä jos tästä läheltä olisi joku, niin sanotaan näin, että jos sillä nyt joku tästä tältä seuvulta on ihan tästä läheltä ja Islamista tai joku nuor kalastaja, niin se olisi ihan paras, kun saisi luovutettua sen vapaa ihan. Otettaisiin videolle ja luovutettaisiin jollekin vapaa. No sillä voidaan tehdä, että ei tarvii naamoa, ei tarvii. Sitä minä en voi kuvattaa vaikka jalakoja, mutta kuitenkin se tilanne kuvattaa sillä, kun minä sen vapaa annan. Semmonenhan se olisi ihan paras ja nuorelle. Se on se nuorelle, että sehän on mitä enemmän kalastukseen saadaan nuoria mukaan, niin sen parempi. Se on niin hyvä harrastus, että nuoria kalastajia vaan lisää. Siellä on jonkunnäköiset leikit koirilla menossa. Kyllä.
Täi, syksy se tulee vaan, Pamela se istuu vaan. La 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 la, tsipadipadipatti, tsambada pam pam ba, tsippada pam pam ba, di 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 di. Sehän muuten tuo. Arttu Lindemanhan laittoi mulle viime kesänä viestiä, kun se mitä kiertuvuutta se alta tekee. Jotta tuota. En minä tiedä. Millekä ne teki jotta semmoista. Sehän laittoi silloin viesti, että olisi siistiä nähdä pottukoria ja plää plää plää. Mulla on muuten se viesti tallessa. Pitäisiköhän se laittaa videolle. Joku kerta se viesti. Mitä se Lindemanni on mulle kirjoitellut joskus. Se on viime kesänä. Kyllä se on niin, se on viime kesänä se on se viesti. Tuli. Facebook mulla on vieläkin tallessa se. Niin eikö se ole vähän ristiriitaista? Mitä? Minusta se kuulostaa vähän ristiriitaiselta. Tämä Arttu Lindemanin touhut. Minä voin vaan laittaa sen jos jonkun kerran video. Ottaa sitä kuvan kaappaksi. Näette omiin silmin. Mitä se Kinderman on sanonut? Paskat läikkyy! Paskat läikkyy! Joo, mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.